Tämä äänitys on tehty 15.9. vuonna 1998 molempien sotien veteraani Reino Laitisen kotona. Esitän hänelle nyt muutamia kysymyksiä noihin aikoihin liittyen. Milloin lähdit suorittamaan varusmiespalvelusta ja mihin? Niin, asevelvollisuus alkoi 7. päivä syyskuuta ja jouduin Viipuriin KTR-2. Ensimmäiseen patteriin. Ja siinä ei keretty ollako alokas aika 1 kuukausi, niin alkoi se YH-aika. Ja siitä lähtivät sitten vanhemmat linjoille, rajoille, mutta meidät sitten vietiin kuukauden kuluttua. Se oli marraskuuta, kun vietiin Hämeenlinnaan, jonne oli tulleet KTR-1 ja KTR-2 alokkaat. Ja näistä sitten ruvettiin kouluttamaan tykistöä. Ja sitten jouduttiin vielä Pomarkkuun, missä lopullisesti koulutus jatkui. Ja sieltä tuli lähtö vasta linjoille helmikuun 15. päivä. Mentiin junalla Savonlinnan kautta, ja meillä oli se purkauspaikka, oli Ojajärven asema. Ja siinä sattui ensimmäinen kommellus, kun purettiin tykistöä ja hevosia, kaikki ne lastattiin junasta pois, niin hävittäjät tuli siihen päälle, ja ne kun huomasi, että täällä on sotilas kuljetus käynnistä, niin totta kai ne alkoi sieltä konekivärit sitten ruuttaa, ja siinä 2 hevosta joutui teurastettavaksi. Ja siinä sattui vielä silleen, että meitä oli opetettu, että kivärit heti ja lentokoneita yritettää ampua, ja sehän oli melko toivotonta. Ja sen jälkeen tuli kielto. Kerta kaikkiaan ei saa ampua ja sille ilmaista joukko-osaston olinpaikkaa. Se on melko turhaa tuikkaa kivärillä lentokonetta, kun muuta junassa ei ollut IT-tä eikä mitään. No siitä sitten alkoi 2 päivän marssi. Vuosalmelle välillä saatiin majoitustaloihin vanhoihin. Tai että mahuttiin johonkin taloon, ja pakkane oli kyllä kova. Ja sen muistan, kun se oli suon laitaa, mihin tykitsit tuli asemiin ja teltat pystyy. Ja sitten oli vielä, että päivällä ei saanut teltassa pitää tulta minkäänlaista, että se näkyy, ja totta kai. Ja sitten kun tuli ilta, sitten pantiin kamina kuumaksi, ja siinä melkein sit paleili kaiket päivät. Minä olin laskijana, niin ei päässyt edes korsun kaivuun, kun täytyy olla aina paikalla, mikäli ammunto tuli. Korsuja ei keretty saada kuntoon, kaivettu ne kyllä olivat, mutta sitten tuli se 13. päivä maaliskuuta se rauha. Niin meillä oli jo varattu seuraavat asemat, että peräännytään siitä, oli kuulemma tietä aurattu, mutta se rauha sitten pelasti, ja sitten se alkoi sitten paluu sieltä rintamalta. Et meikäläisen talvisota jäi aika lyhyeksi, mutta kyllä siinä kerkesi jo palella, kun koko ajan oli se pakkanen 30 suurin piirtein. No niin, siihen jäi talvisota sitten. No jos tästä vielä kuitenkin vähän tätä talvisodan aikuisista olemisista kyselisin, niin oliko varusteet riittävät, kun oli kylmä pakkas talvi, vai joutuiko siellä kärsimään esimerkiksi kylmästä? Niin, kyllä meillä oli semmoinen juttu. Pomarkussa meillä täydennettiin varusteita, ja sieltä tuli mokkapuseroi, minullakin oli tumman sininen mokkapusero, ei niitä asetakkiin näkynyt riittävän. Ja mitään muitakaan
saappaat oli, vaikka olisi ollut huopasaappaat, olisi ollut paremmat. Minulla oli kyllä omat huopasaappaat sattumalta sitten. Kyllä siellä paleli sitten, kelle ei ollut omia varusteita lisäksi, villapaitoja ja semmoisia lisävarusteita. No entäs ensimmäinen varsinainen taistelukosketus, olitteko silloin jo Vuosalmella vai missä tapahtui ensimmäiset taistelut? No ei meikäläinen joutunut, kun tuli asemassa, minä olin laskijana, niin ei siinä mielessä ollut tykistö, ampui yötä päivää minkä ampu. Meillä oli Ruotsista tulleet ne tykit, ne oli haaralavettiset, Buforsit, kolmetuumaset ja ne oli kaikki puoli loistotykit. Mutta sitten kun sota loppui, niin sitten nämä tykit vietiin Haaparantaan, ne olikin kuulemma lainaksi vaan annettu Ruotsista ja ne vietiin sinne. Ja loppujen lopuksi meiltä ammukset oli niin vähissä sitten kun se 13. päivä tuli, että täydennystä ei löytynyt sit Ruotsista eikä mistään. Että kyllä se oli viimeinen hetki sen rauhantulon kanssa siinä talvisodassa. Oliko teillä varusmiespalveluksen aikainen kokoonpano koko ajan talvisodassa vai oliko tämä osasto mitenkään laajentunut? No se oli kaikki tätä samaa syyskuun ikäluokkaa, kun ne oli yhdistetty ne kolme KTR:n alokkaat, niin ei siellä niinku vanhempaa porukkaa oikein ollut, että ne oli kaikki tätä samaa ikäluokkaa. Minkälainen kokemus sinulle jäi kaiken kaikkiaan talvisodasta? Niin, kyllä se oli semmoinen kokemus, vaikka sitten ei kerennyt olla kuin kuukauden, että kyllä se oli, sanotaan niin, kyllä se oli meikäläisille niin kuin toivotonta, että ylivoimaa vastaan, mutta meikäläinen ei tietysti joutunut näkemään, kun ei ollut etulinjas, miltä se sieltä näytti. No talvisota päättyi 13. päivä maaliskuuta 40. Sen jälkeen alkoi noin 1 vuosi 3 kuukautta kestävä rauhan aika. Mitä tehtäviä sinulla silloin oli? No, minä olin vielä vakinaisessa. Palvelusaika oli 1,5 vuotta. Sitten me oltiin ensittäin, kun mentiin sieltä Vuosalmesta, oltiin Juvan Lautealan kylässä. Seuratalolla majoitettiin. Oltiin kuukausi siellä, vähän toista. Ja sitten tultiin Utin leirialueelle. Ja täällä alkoi sitten aliupseerikoulu, kun sitten ei meillä ollut kerätty vielä olla, eikä kerenneet käyttää. Ja tänne sitten tuli niitä nostomiehiä, tuli 100 määrin, ja aliupseerikoulu ei ollut vielä kuin puolessa välissä, ja sekin sitten loppui siihen, ja me jouduttiin kouluttaa niitä vanhoja, niitä nostomiehiä sitten, ja siinä meni kesä sitten, koko kesä, ja vasta tammikuussa sitten ne perusti prikaateja ja minä jouduin sitten Haminaa prikaatiin sitten ja sieltä Haminasta maaliskuun 6. päivä pääsin sitten siviiliin 1,5 vuotta palvelleena. Se oli kaikille sama palvelusaika silloin. Oliko palvelus talvisodan jälkeen mitenkään poikkeava aikaisempaa verrattuna, kun olitte sentään kaikki jo sodassa käyneitä miehiä? No semmoinen oli se 40 se syksy, että lomat peruttu yhtä mittaa, se oli varmaan riitillistä aikaa, mutta muuten se palvelus ei se nyt ollut enää niin rauhan ajan, se oli vähän sanotaan helpompaa ja lievempää, mutta lomat oli yhtä mittaa perutettu. Muuten minun loman väli jäi siitä 9 kuukautta talvisotako alkoi tai siitä palvelukseen astumisajasta, niin vasta huhtikuussa minä pääsin ensimmäisen kerran lomalle. Siinä tuli 9 kuukautta loman väli tai olo yhtä mittaa. Siinä meni talvisota ja sen jälkeiset kuukaudet meni siinä 9. kuukaudessa. Silloin mitään noita vuorolomia ei tunnettu talvisodassa. Ei sieltä päässyt, jos ei ollut erikoistapaus, niin
ei päässyt kukaan niin lomille. Talvisodan päättymisen jälkeen hän karjalaiset joutui siirtymään kotipaikoiltaan rauhan ehtojen mukaisesti. Mihinkä silloin asetuit asumaan? No niin, talvisodan jälkeen sen maaliskuun niin minä menin Nakkilaan, oli meidän evakoitu aika aseman lähellä ja siellä oltiin sitten taas pari kuukautta, jonka jälkeen tuli Elimäki, tuli niinku lopulliseksi sijoituskunnaksi ja sitten se oli varmaan toukokuuta, kun muutettiin Elimäelle sitten, Elimäen takamaan kylä Eino Setälän taloa sitten muutettiin sieltä. Ja siinä ollessa sitten syttyi jatkosota. Niin tässä on nyt käyty pintapuolisesti läpi talvisodan aikuisia tapahtumia Reino Laitisen kohdalta. Seuraavaksi käsittelemme jatkosotaa, joka alkoi noin juhannuksen tienoilla 1941. Reinon ehdittyä olla siviilissä noin 3 kuukautta talvisodan ja varusmiespalveluksen loppumisen jälkeen. Joo, nyt sitä. Seuraavassa käsittelemme jatkosodan aikaisia tapahtumia. 1941 Väänenne juhannusta alkoi niin sanottu jatkosota. Kysyinkin nyt Reinon Laitiselta, mitenkä hänellä tapahtui kutsu jatkosotaan ja milloin? Niin, se tapahtui 17. päivä 6. kun ilmestyi kaikkiin sotaan lähtiöille. Kaikkien täytyi ilmoittautua ja me oltiin Elimäellä, niin tuossa oli kunnan toimistossa ilmoittautuminen ja siinä oli sitten joka päivä piti käydä siinä, vaikka oltiin kotona, mutta sitten juhannusaattona tuli tieto, että nyt lähdetään Uttiin, tai oikein tiedetty mihin lähdetään, mutta kuorma-autot oli kunnantaloneessa ja siitä autoa ja mentiin Uttiin ja Utissa sitten siellä oli valtavasti muitakin tullut muualtakin päin ja siellä oli semmoinen täydennyskeskus ja siellä ei oltu kyllä kuin pari viikkoa, kun sieltä lähdettiin, jouduttiin lähteä Hämeenlinnaan ja siellä meni sitten taas reilu kuukaus, että ei muuta kuin varttiin, että milloin joutuu lähteä, mutta se oli HTK, semmoinen täydennyskeskus. Mutta sitten tuli vasta 15. heinäkuuta meille lähtö, meitä läks vissiin joku kymmenkunta miestä Hammaslahteen. Ja siellä minä jouduin sitten semmoiseen HTK:hon, että jouduttiin käymään junalta aina vastassa. Siellä sitten taas lähettivät Itä-Karjalaa porukkoi, kun on tulleet sairaslomilta ja tavallisilta lomalta. Siellä meni taas kuukausi siellä Hammaslahdessa, mutta se opastuselin muutettiin sen jälkeen Elisenvaaraa. Ja sielläkin taas oltiin kuukauden verran ja sieltä se muuttui Valkjärvelle. Ja siellä minä olin sitten niin kauan, että vasta 17. päivä marraskuuta tuli lähtö Lempaalaa tykistöön. Tuli semmoinen päivä käsky, että jos A1 vaan löytyy, niin kuin sanotaan, takalinjoilta, niin heti tuonne taisteleviin joukkoihin lähtö. Ja myöhän lähdettiin samana päivänä, että ei meitä ollut 2-3 poikaa siinä. Sitten minä joudun tykistöön KT-95 patteriin ja siellä alkoi sitten, se oli jo vähän asemasotan vaihe, kun mentiin sinne. Ja siellä se kesti niin kauan se sama asemasotan vaihe, että 6.6.43 vasta sieltä sitten tuli seuraavaksi lähtö Valkeasaareen. Ei, ensin mentiin Kivennavan pitäjään, jouduttiin koko divisioona joutui
reserviin, kun se oli ollut reilun 2 vuotta linjoissa, niin jalkaväki sekä tykistöt, niin kaikki joutui sitten reserviksi. Ja jouduttiin vielä Höltämäelle, Kivennavan pitäjästä Höltämäelle, ja siellä alkoi sitten tuota varustelutyöt. Sinne tehtiin uusia asemia, päivät, mutta jäihän sitä aikaa. Ei, siellä tehtiin urakkatyönä niitä linnoitustöitä, ja siellä alkoi puhdetyöt siitä erittäin. Siinä tehtiin oikein puhdetyö, telttoja 2, ja että sai niinku aikaa menemään, ja mieliala olisi pysynyt paremmin. Niin sieltä on kyllä paljon kertomista siinä 2 vuodesta, mutta tuota, mitäs me nyt? No se voitaisiin kertoa, vaikka oltiin linjoilla, niin se sattui 42 helmikuussa, kun tuota, just meidän ensimmäisen tykin mies, siellä oli etutykki meillä ihan lähellä niin etulinjaa kaiken varalta, ja siellä joutui olemaan aina miehitys päällä. Ja tämä Ronkainen, mikä oli Arvid Ronkainen, sitten siellä etutykillä, ja sieltä aina kävivät saunassa sitten tuota takalinjoilla jonkun päivän päästä tai milloin halusivat. Ja tämä Ronkainen lähti, kova talvi pyryy, ja se lähti sitten sinne saunareisulle, ja hän vielä sanoi, hän käy sotapesällä saman tien, ja mutta sitä ei kuulunut takaisin. Ja no sitten ne arvelivat, että se on jäänyt, kun oli niin pakkanen, jäänyt sinne yöksi, tuota katsotaan aamuun, ja sitten katsottiin aamuun ja toiseen aamuun, ja Ronkaista ei vaan löytynyt, ja sitten tuli yleinen hälytys siitä, että täytyyhän se jossain olla, että onko sen siepanneet nyt naapurimiehet, tai onko mahdollisesti lähtenyt käpykaartiin. Kaikki tuli mieleen, mutta eihän se semmoiseen ollut sattunut. Mutta sitten sen ensimmäisen tykin mies, se oli nimeltään vielä tuo, mikä sen miehen nimi olikaan, niin se näki unen, että tuota, se on elossa, mutta tuota, se ei pääse pois. Ja se näki toisen yön vielä, se oli Pohjanniemi. Se oli Pohjanniemi nimeltään se mies. Toisen yön näki samanlaisen unen. Tuota, ja sitten se muisti, kun siinä edessä oli semmoinen lappalaisen mäki. Sanottiin hyvin viljavia peltoja, mutta sieltä oli talot aikanaan Venäjä purkanut pois. Et siinä oli jäänyt vaan kivinavetta saattu olla ja omena puita ja kaivo, ja siinä oli semmoinen tapaus, että sen kaivon päälle oli tuiskuttanut lumen, ja tämä Ronkainen oli hiihtänyt, ja se oli pudonnut siinä kaivoon. Ja onneksi ei sentään, niin tuota, se löytyi, ja 4 päivää, 4 vuorokautta se oli, sitten muisti sen kaivon, ja hän läksi hiihtää, ja se oli vähältä, ettei itsekin se pudonnut siinä kaivoon, se sukskepin pyrkkäsi, ja se menikin läpi, ja sitten kuuli äänen, ja sitten haettiin sitten liinat, ja tuota, lääkintämies laskeutui kaivoon, ja se köytti kiinni, ja tämä Ronkainen pelastui siinä sitten, mutta kyllä se oli huonossa kunnossa. Mutta se oli onne, kun kaivos ei ollut vettä, se siinä pelasti, ja ne arvelet sukset, kun oli jalas, niin se sitä putousta vähän vaimensi, että sen takia se ei ollut sit loukkaantunut siinä pudotessaan. Ja ne mittasivat sen kaivon, niin se oli 25 metriä syvä, hirsipuitteinen kaivo. Ja tuota, se oli sen ajan lehissäkin, täällä tuota, siviilissäkin oli se tapaus kyllä kuvattu. Se oli ihme tapaus, että säilyi hengissä. Niin sitten niitä aseveli-taloja, siitä voisi kertoa. Mie en muista tarkkaan, kuinka monta aseveli-taloa me siellä hakattiin. Eihän siellä muut olleet oikein kirvestöitä tehneet, mutta löytyyhän aina etenkin Mikkeli-miehistä, kun ne oli vanhempia miehiä. Sieltä löytyi hyviä kirvesmiehiä, ja monta aseveli-taloa hakattiin. Ja mie muistan, kun sit toiset ajoi puita mettästä, ja kirvesmiehet sanoi, älä tuo vääriä puita, että tuota, eihän niihin avattu ikkunoja, että tuota,
hankalahan niitä on, että ota, ja olhan siellä varat valita Venäjän puolella suoriikin puita, niin meikäläinenkin oppi salvamen tekemään, vaikka tuot nyt ei enää varmasti muistaisi. Mutta siellä kun oli niitä ammattimiehiä, niin se kirveellä veistettiin ensi hirret ja tuota. Kyllä ne, sitten ne vietiin, sitten oli minulta oli palannut ja Jääskestä talo ja patteripäällikkö Karppi kuttu sitten minut kerran korsuun, että kuule, että hän kuule, että sinulta on talo palannut, että jos haluat, niin tehdään täällä talo sulle. No enhän minä nyt olisi sota-aikan taloa käynyt tekemään, mutta kun se semmoinen tarjous oli, niin tottahan minä sanoin, no mitä siinä, ja tuota, sehän tehtiin se talo, ja se tuota sitten Valkjärvelle kuorma-autossa se vietiin ja junalla se tuli Hannila-asemalle ja sieltä taas autolla sit paikan päälle. Ja kyllä se kerkesi se talo valmiiksi, mutta en mie kerennyt siinä, kun lomalla käydessä oli jonkun kerran, mitä lomalla, että en mie kerennyt. Siskot kyllä asui siinä sitten, mutta talohan oli sitten hävinnyt, kun tuota mentiin takaisin sitten 41 syksyllä. Niin. Sitten se oli jo taas, sen oli lähtiissä tielaitoissa, ne poltti, mutta ei sinne kylille, jäi talot polttamatta, mutta siinä maantielaidoista ne poltteli talot. Niin tuli jo vähän kiire lähtö sitten venäläisille, 41, kun se... No niin, siinä se meni se 2 vuotta kokonaan ja nyt oltiin maan alla, sanotaan Korsussa, mutta kyllä siellä hyvin pärjäs. Niin kuin näkyy, niin asemasotavaiheen aikanakin riitti tekemistä, puhdetöitä ja jopa talojakin. Miltäs sotilaan elämän, minkälaista vaihtelua toi kenttäposti? Kirjeet ja paketithan nähtävästi kulkivat kotirintaman ja taistelukenttien välillä. No kuule, se posti tulki, se olikin niin tärkeimpiä juttuja. Siellähän oppi oikein kirjuriksi, kun tuota, vaikei ennen oltu kirjoitettua paljon minkäänlaisia kirjeitä, mutta tuota, se oli vaihtelu, kun tuli kirjeitä. Ja minä muistan, mullekin välissä tuli 5 kirjettäkin saattoi tulla postissa yhtä aikaa, mutta kyllä se täytyy muistaa vastata, että sitten se jatkuu. Se juttu, se oli kyllä suuri asia, se kirjeiden. Ne kyllä kulki mahdottoman hyvin, se oli ihan ratkaiseva. Mielenterveyden kannalta. Mutta oli minulla sitten toinenkin harrastus. Siinä oli meillä Lahden miehiä ja ne oli kovin sakin pelaajia. Tuota, sitten me innostuttiin ja ne opetti minut sakkiin pelaamaan. Ja ensin me tehtiin ne nappulat puust, kun ei siellä ollut sitten niitä nappuloja. Ja tuota, sehän on säilynyt vieläkin, sitten tulee pelattua sitten sakkiin. Sit. Korttipelihan oli tietysti tärkein puhdettyä siellä sentään. Sitähän nyt pelasi, kun ne tuppas pelaa yölläkin, vaikka tuota päiviinkin oli, mutta kun innostuvat, mutta se nyt se on taas semmoinen juttu. Ja tietysti puhtetöitä, niin no, ei myös siellä vielä niin paljon rintamaoloissa tehty puhdetöitä, ennen kuin sitten, kun päämaja siirti meidät reserviin Kivernavan pitäjän Höltäväen maastoon, ja siellä alkoi sitten puhdetyö. Siellä oli tuota oikein puhdetyö teltat, 2 telttaa ja tuota, sitten alkoi saavinteko ja kaikenlaiset. Se oli ajantappoa, hyvää aika, ajankuluu se oli. Siellä löytyi sit suksen tekijätkin, yksi minullekin teki sukset ja ne oli monta vuotta jälkeenkin. Se oli ihan ammatiltaan suksen tekijä, niin sen aikaisia murtomaa suksia teki. Kyllä minäkin tein taikina pytynkin ja tuota, ja minkälaista astiaa tehtiinkin päivinä, mutta sitten sieltä löytyi aina sitten oppaita. Niin ja sitten siellä, justiin siellä kun oltiin reservissä, niin päivät oltiin vara-asemia tekemässä, tykkiasemia sitten sinne vietiin autollaan ja siellä sitten kaivettiin korsui ja tuo tehtiin niitä tuliasemia. Vaihtoasemiksi niin kuin sitten. Niin siinä meni se tuota reserviaika noin vuosi.
No sen jälkeen hän tulikin vielä kovat koetuksen paikat. Vihollisen suurhyökkäys alkoi kesällä 1944, noin 10.6. Missä olitte silloin ja minkälainen oli mieliala tämän rytinän alkaessa? No meillä lähti tämä, sitten sieltä reservistä siirrettiin Valkeasaareen 17. päivä toukokuuta 1944. Ja siinä sattui silleen, että minä olin maanviljelyslomalla, että se siirto jäi minulta näkemättä. Ja samoin jäi se suurhyökkäyksen alku, 9. päivä, ja 10. päivä hänellä läks linjat vasta liikkeelle. Mutta minä olin lomalla, minä tulin vasta 15. päivä 6. sitten lomalta, ja sitten oli jo, ne oli perääntyneet Perkjärvelle, jonne sitten minä tulin lomalta. Ja siellä saatiin uudet tykit, kun entiset tykit jäivät asemiin ja siitä tuli niin valtava äkkilähtö, että valjakot oli lähteneet jo ennempää, kun jalkaväkeä tuli ja ohitti tykkiasemiin. Ja se tilanne oli kaosmainen, kun sanotaan. Ja siinä on vielä semmoinen juttu, että meidän tulejohtuen korsuu tuli täysosuma. Se tuli niin kuin 9. päivä iltapäivällä ja siinä ei säilynyt kuin yksi mies uunin takana, radisti oli, ja toinen mies oli tulejohto silmässä, niin se säilyi siellä ja toiset siinä neljä miestä siinä kaatui. Ja nekin vielä jäivät sinne, ne seuraavan yön oli määrä ne hakee ne vainajat sieltä pois, ja autokin oli aika lähellä jo kuulemasi. Mie en ollut siellä, mutta auto oli jo siinä ja kaikki oli valmista. Ja sitten tuli siihen autoon semmoinen osuma, että sillä ei ajettu mitään ja ne jäivät sinne kaikki. No sitten mie voin kertoa Perkjärvelle, kun mie tulin mukaan, niin sit mitä sen jälkeen tapahtui, kun ne uudet tykit tuli. Sitten mentiin Yläkylän, oltiin Yläkylä, se on vissiin Kuolemanjärven pitäjää, Yläkylän asemissa oltiin. Ja viimeiset laukaukset, siinä tammuttiin noin kello 10, ja taas alku kuuluu taistelun melskettä. Puolustus oli murtunut Kuolemanjärven länsipuolelta, ja vetäytymistie oli uhattuna. Patteristo joutui Kaijalan aukeilla maataistelukoneiden hyökkäyksen kohteeksi. Ja siinä oli kyllä surkea paikka, kun ratsurit ei voineet olla hevosten selässä, kun maataistelukoneet ampui pienillä tykillä ja konekivääreillä. Ja hevoset, kun lähti laukkaamaan tykin kanssa, niin siinä tietää, mikä siinä. Siinä oli Rokkalajoen silta ja kovat mutkat kahta puolta sillan, ja siihen jäi kaksi tykkiä jäi siihen. Onneksi toiset pääsi ohi, kun neljä tykkiä hain patterissa on. Ja ne upottivat sinne, ne tykit jäi siihen. Ja sit mikä siinä vielä, niin tie oli poikki ja meidän täytyi perääntyä semmoisen Kokinsaaren suon yli. Siinä oli kyllä kärrytie, mutta siitä oli kulkeneet niin monet joukko-osastot, että se oli ihan vellinä sit, kun me siitä mentiin. Ja hevoset uupui ja ne ei enää jaksaneet vetää. Mie muistan, yhden tykin pyörä jäi ison koivun taakse, kun se oli, ja siihen se tykki jäi. Patteripäällikkö viimeinä tuli ja sanoi, että valjakot irti ja siihen jätetään tykit, ei niitä saatu pelastettua. Päästiin sen suon yli, niin sitten mentiin Porlammin nuoraalle, se oli aika lähellä Viipuria, kun siinä nuoraalla yövyttiin sitten. Ja sitten oli vielä määrä, että seuraavana päivänä mennään tykkii pelastaa, että tulee Laakuksen porukas, tulee telaketju vetämään, mutta se oli sitten myöhäistä. Siitä tuli kielto, että ei niille enää mitään, että sinne ne jäivät kiiretykin. Että siinä oli, sitten mentiin Viipurin ohi, marssittiin Rautakorpeen, jossa yövyttiin. Ja Viipuri jäi viholliselle seuraavana päivänä. Me mentiin 19. päivä 6. Turun sillan ohi
Ja tuota, silloin oli niin rauhallinen, ei mitään kuulunut, mutta oli varmaan oli tuota, naapurillakin etsittävä uusia asemia, mutta seuraavana päivänä sitten Viipuri jäi viholliselle. No niin, siinä oli se kova takautus. Se kesti 10 vuorokautta Valkeasaaresta tämän yksikön tulo. Matka on noin 100 kilometriä. No mihinkä tämän jälkeen perustitte olinpaikkanne? Oliko Viipurin lähellä vai olitteko tulleet jo pitemmälle Suomeen päin? No tuota, illalla meillä alkoi sitten Rautakorvesta marssi. Kasetin tällä puolella jatkuu vielä Reino Laitisen kertomus jatkosodan vaiheesta noin ajalta 26. aina aselepoon 4.–5.9.44 saakka. Joo. Niin tuota, niin 27.6. tuli uudet tykit sinne Ylämaan Villalan kylään ja lähtö rannikkopuolustukseen alkoi 30.6. rannikolle kello 20 illalla ja marssi kulki Villala, Häsälä, Alarakkola ja Tervajoki. Ja siellä oltiin ampuman valmiina aamulla kello 7. Et siinä suurin piirtein yö meni marssissa. Ja tarkistusammunta heti perään. Ja tuota, siellä tulee johtua, joutu heti tuota tuonne Turkisaareen, me jouduttiin. Mutta sitten alkoi vasta oikein se oli 6. päivä heinäkuuta, kun tuota oltiin Salosen kanssa, jouduttiin Hannustion saareen tulejohtueeseen. Ja se oli ehkä elämäni vaiherikkain ja jännittävin aika. Me oltiin 2 yötä ja 1 vuorokausi yhtä mittaa siinä tulejohto Montussa, mikä ei ollut minkäänlaista juoksuhautaa sinne. Siihen justiin 2 miestä sopi ja Ravasaari oli eessä ja siellä oli venäläiset. Ja sitten Hannustiasaaren eteläkärjessä vielä oli tuota venäläiset ja se oli kivikkoinen vielä se kärki ja tuota, sitä yrittivät sit vallata niin kuin meikäläiset, mutta se jäi sodan loppuun saakka venäläisten hallintaa se kärki siinä. Niin siinä tuli, se oli just 7. päivä heinäkuuta, kun sumuverhon suojassa tuli tuota maihinnousualukset ja tuota, meiltä tuli yhteydet poikki ja radistit oli, niissä oli häiriö, ei ne saaneet yhteyttä, mutta sitten meidän tulejohtaja ampui punaisen valoraketin, oli määrätty, että sulkutulet ammutaan kuin valoraketti ja se pelasti meidät ja tuota, se oli 4 maihinnousuvenettä sai siinä täysosuman ja 1 pääsi ihan siihen meidän saaren rantaan ja syttyi siinä palamaan ja se pelasti sen ettei tuota. Meillä oli kaikki jo varattu, että se tulejohtaja sanoi, että yhtä aikaa lähdetään, että kukaan ei saa lähteä omin päin, että sitten porukalla lähdetään. Me olisi jouduttu 200 metriä uimaa, mutta tuota, mullakin oli jo marssikengän nauhat auki ja tuota, että potkii ne pois ja lähdetään, mutta tuota, ne sulku tuli meidät pelasti. Ja sen jälkeen ne vielä yritti, sitten siihen tuli saksalaiset jalkaväeksi meidän kanssa ja me oltiin vaan tuo tulejohtoja oli suomalaisia ja siinä saaressa oli aika pikkuinen saari. Ja tuota, ne saksalaiset koitti sitten sitä saaren kärkeä vallata ja ne teki siinä väkivaltaisen tiedustelun. Ja tuota, siinä kävi silleen meidän tulejohtaja, se lähti vielä mukaan
sinne siihen valtaukseen, vaikka hän ei olisi ollut pakko lähteä, mutta hän lähti tuota ja siinä käi silleen, että yksi saksalainen ja tämä meidän tulejohtaja kaatuvat. Ja ne vielä illalla, sitten kun tuli pimeä, niin ne sitten läksivät, että tuovat ne ruumiit pois, mutta ne oli jo korjattu pois, ei siellä ollut mitään. Se oli, mikä sen tulejohtajan nimi nyt ei muistu mieleen, mutta tuota, se oli ikävä tapaus, kun hän lähti niin kuin vapaaehtoisesti sinne. Sen jälkeen siinä ei pahempia enää, siinä naapurisaaren ne kyllä edellisenä päivänä valtas, mutta senkin ne meikäläiset löi takaisin. Se oli Hapenesaari, mutta tämä Meisaari jäi sitten valtaamatta ja tuota, niin kauan kun sitten sota loppui. Ja sitten me nähtiin vielä, kun, tuota, kun alkoi se vähän ennen sitä välirauhaa, kun tuota, Venäjältä tuli kone, lentokone sitten mei yli ja siinä oli hävittäjät saattamassa ja ne palasi takaisin ja sitten se selvisikin, että kun se oli halvaantunut se neuvottelija, se oli tuo Haksel niin se toi sen pois ja sitten se vei tuota, seuraavan kerran se vei täältä taas enkkelin, se vei sitten neuvottelemaan ja taas hävittäjät palas tai tuli siihen vastaan ja tuota, niin sitten arveltiin, että jotain on tapahtumassa ja sitten se 19. päivä, 4. päivä tuli se aselepo, kello 7 piti tulla, mutta siinä sattui vielä silleen, meillä oli tuota korsusta, oli piuhat poikki puhelimesta ja sitten tuli 9 mais tuli lähetti sanomaan, että rauha tulee, mutta tuota, ei sitä tullutkaan sitten sinä päivän, se tuli vasta seuraavana päivänä, 5. päivä syyskuuta. Ja tuota, ja lopullinen välirauha 19. päivä. Ja tuota, sillä välillä vielä kerettiin, se oli niin epämääräistä se aika sen aselevon ja välirauhan välillä, että tuota, meillä oli tulojohtopaikka oli siinä kalliolla ja sinne ei päästä oikein suojaisesti menemään ja meillä on siihen jo vähän ammuttu sitä juoksuhautaa, mutta sitten me käytiin aina poraamassa, aina hämärissä, sitten ihan kiviporat ja tuota, lekaa toisella ja sitten ne pioneerit käy ampumassa sitten meillä sähkösytytyksellä sit sitä. Niin me sillä välillä vielä ammuttiin sitä monen iltan käytiin, kun oli hämärä, sitten ei ne nähneet lahen takaa sitten näitä kivimiehiä siellä, niin tuota, se oli hyvin riitillistä aikaa, että tuleeko siitä rauha vai ei, mutta sitten se kun 5. päivä, niin kyllä se sitten tuli, sitten käveltiin ihan vapaasti ja katteltiin ja sitten venäläiset ajo, en tiedä miinoiksi ne nyt siellä jo tuota, mitä ne siinä ajo semmoisilla pienillä laivoilla edes takaisin siinä Viipurin lahella sitten. Se oli kyllä jännittävä hetki siinä. Se näytti siltä, että tuo tämä piensaari, meillä ei millään, se ei, puolustus ei siinä olisi piisannut, jos ne tuli ne valtavat maihin nousualukset, pääsi maihin. Niin kyllä meillä oli kiire lähtö sitten, mutta onneksi se sitten sulku tuli sen ihan pelasti. Sillä vaiheella oli kyllä, meikäläisillä oli kyllä niin hyvä tykistö ylivoima, että sen takia oli kyllä ihan mukava, että kyllä tuota, ammuksia piisas ja niitä tuli kyllä. No niin, sitten se alkoi, se marssi, sitten tultiin siitä 19. päivä, kun oli lähtö sitten niistä asemista, niin Säkkijärvelle tultiin Virojoen Pytärlahen maastoon ja vielä tehtiin tuliasemat sinnekin, mutta ei ampumasektori ei tarvittu avata, että se, mut tykit oli asemissa vielä. Se oli vielä epävarmaa jotenkin se aika tai tolle, ettei sit tiennyt. Ja tuota, no sit kotiuttaminen alkoi vasta tuota 8. päivä marraskuuta. Sit alkoi marssi kohti Mikkeliä, kun se oli Mikkelin miehiin peesto. Niin sehän kesti 3 päivää, hän me marssittiin
taisi mennä neljäskin päivä ennen kuin oltiin Mikkelissä. Siellä oli jonkunlainen paraatikin sitten tai katselmus sitten siinä kentällä sitten. Ja sieltä sitten päästiin, kotiutettiin sitten kaikki. Meikäläinen pääsi 17. päivä marraskuuta. Sekin täytyy mennä Pieksämäen kautta vielä Korjalle ja sieltä eli Pölimäelle. Raussilan kylään Uuno Mäkelän taloon sitten meidän siskot oli siellä. Sinne evakoitu sitten ja niin oli sota käyty ja se oli kestänyt kuukautta vaille 5 vuotta meikäläisen kohdalla. Että kyllä siinä sattui vielä silleen, että 5 joulua meni, että ei onnistunut milloinkaan se joululoma, kun siellä on nyt vanhempaa miestä, niin niillä on nyt perheellisiä, niin ei meitä poikamiehiä oikein joululomille laskettu. Niin semmoinen 5 vuoden reisu tuli tehtyä. Edellä olemme kuulleet yhden veteraanin tarinan noista monia vuosia kestäneestä sotaretkistä. Paljon varmaankin on jäänyt kertomattakin yksityiskohtia, mutta pääpiirteissään on tullut monenlaista asiaa esille. Tämän jälkeen alkoi opettelu rauhan aikaan ja karjalaisille vielä erityisen raskaana tuntui kotiseudun menetys jo 2. kertaan. Kiitos haastattelusta Reino Laitiselle. Pari muistumaa Reino Laitisen kertomana vielä sota-ajan tapahtumista näin jälkikäteen. Niin, puhdetyöstä oli puhetta siellä reservissä ollessa siellä Kivennavalla, kun kaikki tulee mieleen, kun yksiköltä puuttu pitkä reki ja ja meikäläiseltä oli evakko retkellä taas pitkä reki ja häipynyt ja hävinnyt ja no siellä aina löytyy ammattimiehiä joka alalla ja ensittäin pääteltiin, että kumpana se on, tehdäänkö painojalaksinen reki vai painojalaksinen, taivutetut jalakset. No siitä tultiin siihen tulokseen, että painijalas on parempi kuin jyrkkä jäykkä jalas. Ja miten se tapahtuu siellä metsäoloissa, mutta kyllä konstit löytyy. Ei muuta kuin tynnyri alassui ja kans päälle ja kanteen tuli neliskulmanen reikä ja sitten pitkä lauta, torvi, siitä se vettä täyteen ja sinne tulee talle ja se höyry sitten sen koivun, sen jalaksen sitten pehmitti. Ja aikansa kun sitä toista jalasta ja sillä aikaa pojat teki painin puun sitten siihen, missä sitten painaa, kun sen saa ens notkeeksi. No sehän onnistui ensimmäinen hyvin ja se onnistui toinen, ne paino 4 jalasta ja kun aikaa oli ja tekijöi oli ja 2 rekeä siinä tuli ja hyvät reet tulikin, toisen sain mie sitten viiä lomalla mennessä kotiin tai Valkjärvelle ja junassa lähetin ja mutta ei se silloin ollut hyvä se reki, sehän piti rauvoittaa ja no soppakuski sanoi, kyllä hän Valkjärveltä tuo rauvat ja silloin oli sentään siellä kauppoin jo ja sieltä tuotiin raudat ja meillä on Tuhkalaisen Eero on vielä ammattiseppä ja siellä on pajavehkeet, kun hevosia täytyy kengittää, niin se rauvotti ne reet ja reet oli valmiit, mutta sitten reet täytyy tervata ja no ei sitten tervaa mistään. No, keitetään tervaa ja se tapahtui taas sillä viisiin, että 200 litra tynnyri täyteen noita tervaksia, ne oikein ne hakkas tiukkaan ja sitten se alassui se tynnyri ja ympärille tulet ja ensi oli tehty totta kai kanaali, mistä terva sit valuu, semmoinen oja oli siinä ja ja sitten tulet ympärille ja ensi alkoi tulla sitten, kun sitä tuntikaupan tulta siinä polttivat, pitivät, niin alkoi tulla semmoista höyryä ensi ja sitten semmoista tärpätti
hajuu sieltä tuli ja tärpätin semmoista vettä, sanotaan, tärpättiin sitä vettä. Ja eikä siitä aikaa, kun alkoi tulla tervaa. Ja eihän sitä ollut moni poika nähnyt tervan polttoa, mutta sieltä tuli tervaa, ettei se mennytkään niihin kahteen rekeen sitten. Ja reet tervattiin ja siinä nähtiin, sitä käivät sitten katsomassa naapuri porukankin miehet. Se oli vähän niin kuin ihmettä, kun semmoisia keksivät sitten siellä. Niin se oli kaikki suurinta puhtetyötä. Tämä oli kyllä ihan laillisesti. Herratkin ne käy katsomassa sitä niin kuin ihmeekseen sitten. Ja reet tuli ihan kunnolliset reet kuntoon. Mutta sillekin reel käi silleen, että meikäläisen kun se toinen evakkoreisu, niin se taas hävisi sitten se reki, mutta tuli paha tehty. Se oli semmoinen retki. Mutta sitten on kaikki pisin puntisretki. Mie voisin kertoa, kun Lempaalassa oltiin. Ja sitten saman kylän poika, se on Silvosen Toivo, asuu Lahdessa, mutta on nyt kuollut jo aika päiviin. Ja se oli kuorma-automiehenä ja hän kuljetti Lempaalasta lomalaiset Valkjärvelle ja sitten joutui varttuun siellä melkein puoli vuorokautta ja ennen kuin sitten toiset lomalaiset taas tuli takaisin päin. Ja Toivo sanoi, tuli miukorsuun sitten, että hänellä on eväät loppu, että eiköhän lähetäkin käymään Jääskessä. Hänellä on vähän varapensaa, hän on säästänyt autoa, kuorma-autoa. Me keretään just sillä aikaa, kun hän vie lomalaiset Valkjärvelle ja sit ajetaan Jääskeen. No eihän miusta ole kiinni, eikä sit puhuttu mitään siitä muille. Sanoin meidän pojille, että me lähden Valkjärven lomalaiskyytiin, että huomenna tullaan takaisin. Me oltiin Valkjärvellä, sit se oli jotain iltaa 12 maissa, en muista milloin se juna lähti, mutta vietiin lomalaiset ja sitten suoraan päätä Jääskejä. Minkäänlaista vartiomiestä ei ole koko kannaksen läpi suurin piirtein tultiin. Ja me oltiin 4 aikaa sitten Jääsken Oravalassa ja herätettiin, että nyt täytyisi käydä pullanpaistoon ja leivänpaistoon, että meillä on vähän siviilisapuskat on vähissä. Mie muista sitten, on minulla se tuolla jossain kalenteri ylhäälläkin, olisiko se nyt ollut siinä 8 aikoa, että ei siinä ollut 4 tuntia meillä jotakuinkin siellä meni, että sitten keretään hyvästi takaisin. Ja niinhän sitä lähettiin ja se sanoi vielä, toivoi, että ei tässä muuta mitään, mutta auta armias, jos auto menee rikki, että sit me paletaan varmaan, jos semmoinen erikoisen juttu tulee. Ja no pilkkeitä vaan pönttöön ja niin lähettiin takaisin, eväät oli repussa ja Valkjärvelle kerettiin taas lomalaiskyytiin takaisin. Eikä siinä ole, sitten pojille alettiin kertoa, että käytiin tässä puntiksella vähän kannaksen läpi, niin kyllä ne ihmetteli, mutta hyvin se kyllä onnistui, eikä siitä sitten sen kummempaa tullut jälkeenkään. Jos niitä pilkkeitä mennyt joku säkillinen enemmän, niin ei tarvitse sitten bensaakaan, varapensaa käyttää, että jos olisi tullut pilkkeistä loppu tai jotain häiriöä, niin sitten oli bensaa, että sillä se varmaan kulkee. Se kyllä tuntuu ihmeeltä, että koko kannaksen läpi niin ei minkäänlaista vartiomiestä löytynyt sitten. Mut me nyt mentiin vissiin vähän niin kuin sivuteitä, mutta ei niitä siinä mielessä menty, että tiedetty oikein kartoista eikä mitään kuin Mutta hyvin se onnistui. Se oli pisin puntisreisu, muistelu. No selvä se. No niin, tässä oli vielä pari tällaista tapahtumaa noista sota-ajan asioista. Kiitoksia Reino Laitinen. Kiitos.